Mä en ole eläessäni kuna päivänä edes harkinnut kirjoittavani yhtään pahaa sanaa aasialaista ihmisistä. Mun mieleeni ei tulisi ajatella edes pahaa ajatusta kenestäkään vaikkapa Suomessa asuvasta kiinalaisen näköisessä ihmisessä. Voisinko johua loppuun vai haluaako toimittajat mieluummin kuunnella sinua? Mulla on teille toimittajille tärkeää asiaa, nimenomaan toimittelijoille ja toimittelijattarille. Mä oon täysin rinnoin, täysin palkein hallituksen takana. Mä kunnioitan jokaista eduskunnan ihmistä, erityisesti pääministeriä ja valtiovarainministeriä, jotka tekee paljon tärkeämpää työtä kuin pahainen Teemu Keskisarja. Mutta historioitsijana minä kauhistelen aikalaishulluutta, kauhistelen somen ja myöskin tiedotusvälineiden älyllistä epärehellisyyttä. Muistatteko vuosi sitten kiinalaisalus katkoi kallisarvoiset kaapelimme Itämerellä, ehkä tahallaan. Pyysittekö te Kiinalta anteeksi pyyntöä? Pahoitteliko Kiina? Pyysikö Kiina anteeksi suomen kielellä suomalaisissa tiedotusvälineissä? Vaurioituko Kiinan maakuva? Nyt suomalainen kaunotar irvistää tai oikeastaan vain hymyilee ja joku matkii häntä somessa. No, tyhmää joutavaa. En itse peukuta tai laita sydämiä mokomaan. Mutta onko se mukaan anteeksi pyynnön kokoinen asia? Oletteko toimittajat ja toimittelijattaret oikeasti sitä mieltä, että Suomen maakuva meni pilalle? Ei tässä ole mitään järkeä. Tämä on minun mielestäni joko suomettumisen Suomen ennätys, siis 70-luvun enkat paukkuu rikki, tai mikä todennäköisempää, tämä on aikalaishulluuden kauden kärkitulos, joka valitettavasti rikkoutuu vielä ensi vuonna. Herra varjele.